Hei vaan hei. Nyt on niin rankkaa matskua, että ei oikein uskalla kunnolla edes sanoa teille, että mitä on luvassa. Nyt se kannattaa oikeasti tulla katsomaan. Muun muassa kättä sattuu, se menee poikki. Ja ihanat inisijät hyökkäävät kimppuun ja onpa meillä sitten tällaista kaunista vesi muuta väritaidetta. Kannattaa ehdottomasti tulla nyt siikaamaan tämä jakso, nimittäin kuvottavampia videoita saatte etsiä. Nyt kipikapi katsomaan.